No niin. Meidän numero 6 on tämä. K-juna lähdössä siitä. Tällainen outo tapaus, että K-juna lähtee täältä 6 asti. Joo. Me nyt lähdemme hetken kuluttua tästä. Joo. Tällainen juttu nyt sitten. Kun on nyt tässä kohtaa, oliko tuonne vähän tätä lähtöä nyt kuvataan tästä. Joo. Ehkä minä nyt lopetan tässä kohtaa.